Tieteellisten tutkimusten julkaisussa, siis muiden nähtäville saattamisessa, liikkuu vuosittain maailmalla miljardeja euroja. Siis oikeasti miljardeja euroja puhdasta rahaa käytetään joka vuosi, jotta usein kansallisesti rahoitettu tutkimustieto päätyisi nähtäville sekä vertaisarviointiin. Ja nämä kustannukset ovat lisäksi olleet nousussa. Miten tällainen järjestelmä on rakentunut? Miksi tieteen julkaiseminen on niin kallista? Kuka tästä oikein käärii voittoja ja pitäisikö asiat tehdä tulevaisuudessa toisin? Tervetuloa Big Science-kanavalle. Mun nimi on Sami Pönttinen. Tieteellisten tutkimusten julkaiseminen ja kustantaminen on tärkeää monista syistä. Keskeiset syyt ovat tiedon jakaminen, tutkimusten arviointi ja luotettavuus sekä ammatillinen tunnustus ja urakehitys. Tarkemmin sanottuna näitä syitä on 6 kappaletta. Mikä näistä syistä sun mielestä on kaikista tärkein? 1. Tiedon jakaminen. Julkaisemisen avulla uudet löydöt ja tiedot voidaan jakaa ja levittää laajalle, kuten tutkijoille, opiskelijoille ja alan ammattilaisille. Ja samalla tämä jakaminen pitää huolta siitä, että tieto pysyy ajantasaisena. 2. Tutkimuksen arviointi ja luotettavuus. Monissa arvostetuissa julkaisuissa tutkimukset tosiaan vertaisarvioidaan, mikä tarkoittaa, että siihen tutustuu ja sen tarkastaa ja hyväksyy myös muut asiantuntijat. Julkaiseminen vertaisarvioidussa lehdissä parantaa tutkimuksen laatua ja luotettavuutta. Ja tietysti julkaiseminen lisää luotettavuutta myös sitä kautta, että se mahdollistaa toisten tutkijoiden toistaa ja varmentaa tulokset. 3. Tieteellisen keskustelun edistäminen. Tutkimusten julkaiseminen antaa mahdollisuuden tieteelliselle keskustelulle ja kritiikille. Tämä edistää tieteen kehittymistä. Ja lisäksi uudet löydöt ja ideat voivat toimia inspiraationa muille tutkijoille ja johtaa edelleen uusiin innovaatioihin ja tutkimustuloksiin. 4. Ammatillinen tunnustus ja urakehitys. Yksi keskeisistä syistä tutkimusten julkaisemiseen on ammatillinen tunnustus. Tutkija saa tunnustusta ja arvostusta, ja julkaiseminen voi johtaa palkkioihin, palkintoihin, rahoitukseen tai muihin ammatillisiin etuihin. Julkaisujen määrä ja laatu on aika usein keskeisiä mittareita akateemisessa urakehityksessä. Ja totta kai sillä on vaikutusta myös esimerkiksi professuureihin tai vaikkapa tutkimusrahoituksen myöntämiseen tai saamiseen. 5. Tiedeyhteisön normit ja vastuu. Tutkimusten julkaiseminen lisää tieteellistä vastuullisuutta ja läpinäkyvyyttä, mikä on tärkeää luottamuksen säilyttämiseksi tiedeyhteisössä ja yleisössä. Julkaiseminen auttaa myös muodostamaan yhteistyöverkostoja ja tukee kollektiivista tiedonkeruuta ja ongelmanratkaisua. 6. Vaikutus yhteiskuntaan. Julkaistut tutkimukset voivat vaikuttaa politiikkaan ja päätöksentekoon, esimerkiksi terveydenhuollossa, ympäristönsuojelussa ja koulutuksessa. Eikä pidä unohtaa, että tutkimukset ovat myös oppimateriaalia ja resurssi opiskelijoille ja opettajille. Tieteellisten tutkimusten julkaiseminen ja kustantaminen on siis aivan keskeinen osa tämän koko tieteellisen tutkimustyön prosessia ja myöskin koko tiedeyhteisön toimintaa. Itse voisin merkata näistä syistä tärkeimmäksi ehkä juuri tuon kohdan 6 sattuneesta syystä. Vaasa Innovation Centerin tiedekanava haluaa omalta osaltaan lisätä tietoisuutta tieteen ja teknologioiden kehityksestä ja kannustaa käytännön innovaatioihin, joiden avulla voidaan tehdä Suomesta vähän parempi paikka ja pärjätä paremmin tuossa globaalissa kilpailussa. Ja ihan pieni juttu ei ole sekään, että tältä kanavalta voit saada jopa 150 000 euron arvosta tiedeuutisia joka viikko. Kerron kohta, mistä tämä johtuu. Tieteellisen julkaisemisen kustannukset eivät ole ihan ongelmaton asia. Yliopistot käyttää merkittäviä summia rahaa ensinnäkin omien tutkimusten julkaisemiseen, mutta myös muiden tutkimusten tietojen hankkimiseen ja lisensoimiseen. Esimerkiksi Iso-Britanniassa yliopistokirjastot maksavat arviolta yli 225 miljoonaa euroa vuosittain tieteellisten lehtien ja tietokantojen käyttöoikeuksista. Tämä on lähes 10 sikäläisten korkeakoulujen kokonaisrahoituksesta. Suomesta tarkkoja summia on ehkä vähän hankala kaivaa esille, mutta esimerkiksi aineistohankinnasta vastaava FinELib-konsortion mukaan vuonna 2020 tällaisiin oikeuksiin käytettiin noin 27 miljoonaa euroa. Tieteellisten seuraavaltuuskunnan keräämien tietojen mukaan vuonna 2021 tieteellisen julkaisemisen kokonaiskustannukset suomalaisille tutkimusorganisaatioille olivat lähes 44 miljoonaa euroa.
No miksi tämä tieteellinen julkaiseminen sitten on niin valtavan kallista? Yksittäisen julkaisun hinta vaihtelee aika suuresti. Se voidaan määritellä ja määritelläänkin usein esimerkiksi kirjoittajan maksujen perusteella. APC eli Article Processing Charges. Nämä voivat vaihdella muutamasta sadasta eurosta useisiin tuhansiin euroihin, jopa yli 10 000 euroon. Ja avataan vähän tätä hinnoittelun taustaa hieman lisää. Siellä taustalla nimittäin tapahtuu monenlaisia asioita. 1. Vertaisarviointi. Laadun varmistaminen vaatii perusteellista vertaisarviointia. 2. Toimitusprosessit. Artikkelien toimitus, editointi, kielenhuolto, nämä ovat kalliita. 3. Teknologia. Digitaalisten alustojen ylläpito ja kehitys vaativat resursseja. Ja 4. Jakelu. Nopea ja laaja levittäminen digitaalisesti ja fyysisesti on kallista. Nature-lehden mukaan tieteellisten tutkimusten vertaisarviointia ja julkaisu maksavat suurille kustantajille keskimäärin reilusta 9 000 eurosta liki 30 000 euroon per artikkeli. Tämä oli skaalan yläpäässä. Tietysti skaalan alapäässä on toisenlaisia lukuja. Esim. Avoimesti saatavilla oleva PLOS ONE-lehti käyttää noin 1250 euroa per artikkeli, julkaistu artikkeli, kattamaan vertaisarvioinnin ja muut julkaisuprosessin kustannukset. Osittain tämä kustannusten muodostuminen on vähän ristiriidassa sen asian kanssa, että tämä vertaisarviointi perustuu akateemisen yhteisön vapaaehtoiseen työhön. Arvioijat, jotka usein on kokeneita tutkijoita, tietysti käyttävät paljon aikaa arvioidakseen ja kommentoidakseen näitä artikkeleita. Ja vaikka tietysti tämä työ on usein palkatonta, vaatii se tietysti merkittäviä ajallisia panostuksia, jotka voitaisiin käyttää muuhun tutkimukseen tai opetukseen. Toki isot kustantajat käyttää toimitusprosesseihin, artikkelien käsittelyyn, vertaisarviointien koordinointiin merkittäviä resursseja. Se sisältää toimituksellisten tiimien palkat, teknologian ja infrastruktuurin ylläpidon ja viestinnän arvioijien kanssa. Monet kustantajat käyttää myös erityisiä alustoja ja ohjelmistoja vertaisarviointiprosessin hallintaan. Ja tietenkin näiden alustojen kehittäminen, ylläpito ja päivittäminen vaatii rahallisia resursseja. Mutta minne nämä julkaisusta saatavat kaikki miljardit oikeasti päätyvät? Eli follow the money. Tutkimusjulkaisujen kustannukset on merkittävä aihe tieteellisessä keskustelussa. Kustannukset aiheuttaa yliopistoille ja tutkimuslaitoksille isot taloudelliset paineet, kun ne tietysti pyrkivät turvaamaan tutkijoilleen pääsyn tärkeisiin tieteellisiin julkaisuihin ja edistämään tietysti avoimen tieteen periaatteita mahdollisimman tehokkaasti. Esimerkiksi espanjalaiset tutkijat ja yliopistot maksoivat 4 vuoden aikana yli 900 miljoonaa euroa saattaakseen omat tutkimuksensa kaikkien nähtäville. Ja nämä miljoonat menivät ilmeisesti vain 3 suurimmalle kustantajalle, jotka ovat Elsevier, Springer Nature ja Wiley. Elsevier on maailmanlaajuinen kustannusyhtiö, johon törmää usein. Se on perustettu 1800-luvun lopussa Alankomaissa, mutta sen historia juontaa juurensa jopa 1500-luvulle. Yhtiö julkaisee yli 2500 lehteä, 35 000 kirjaa ja kattaa laajan valikoiman tieteellisiä aloja, lääketiede, teknologia, yhteiskuntatieteet. Tunnetuimpia Elsevierin julkaisuja ovat muun muassa The Lancet ja Cell. Sen toiminnan keskiössä on myös digitaalisten palveluiden tarjoaminen ja siihen taas te kuuluvat Science Direct, Scopus ja Mendeley, jotka auttavat tutkijoita pääsemään käsiksi laajaan tieteelliseen aineistoon ja hallitsemaan tutkimustietoa. Ja seuraavaksi näiden 3 suurimman kustantajan tunnuslukuja. Elsevier hallitsee siis noin 16% kaikesta akateemisesta julkaisumarkkinasta, tekee liki 3 miljardin euron liikevaihdon ja työllistää yli 8000 työntekijää. Toiseksi suurempana voidaan pitää tätä Springer Natureia, jossa vajaan 2,5 miljardin euron liikevaihdolla työllistetään yli 10 000 työntekijää ja julkaistaan yli 300 000 artikkelia vuosittain, lehtiä yli 3000, muun muassa nature.com. Wiley tekee vajaan 2 miljardin euron liikevaihtoa, julkaisee yli 1600 lehteä, mutta muita tietoja siitä nyt ei ole tarjolla. Ja edellisiin liittyen Helsingin yliopisto maksoi vuosina 2018-2020 Elsevier-sopimuksesta noin 4,3 miljoonaa euroa.
Tähän sopimukseen sisältyi pääsy 1850 tiedelehteen ja myös 150 lopetettuun lehteen sekä oikeus tiedon louhintaan. Tällaiset laajat lehtipaketit on tietysti kokonaistaloudellisesti edullisempia, mutta totta kai siellä joukossa on myös semmoisia ei niin arvostettuja julkaisuja. Ja isot kustantajat ovat viime vuosina myös nostaneet maksujaan 4-6% joka vuosi. Monet laitokset ovat alkaneet siirtyä kohti avoimen tieteen periaatteita, jolla voidaan vähentää riippuvuutta kalliista maksullisista tiedejulkaisuista. Euroopassa esimerkiksi on perustettu Plan S-aloite, joka edistää avoimen julkaisemisen mallia, jossa tutkimukset ovat heti julkaisuhetkellä avoimesti saatavilla ilman tilaajamaksuja. Yliopistot ja tutkimuslaitokset voivat myös perustaa omia digitaalisen aineiston arkistoja, joissa julkaistaan rinnakkaiskopioita tutkimusartikkeleista. Ja tämä mahdollistaa laajemman pääsyn tutkimustietoihin ilman lisäkustannuksia. Monet rahoittajat, kuten Euroopan komissio, vaativat, että rahoitetut tutkimukset ovat avoimesti saatavilla ainakin tietyn ajan jälkeen. Instituutiot voivat tehdä yhteistyötä muiden yliopistojen ja tutkimuslaitosten kanssa yhteisten tilauspakettien ja resurssien jakamiseksi, kuten Suomessa. Ja tämä voi alentaa yksittäisten laitosten kustannuksia ja parantaa pääsyä laajempiin aineistokokonaisuuksiin. Jotkut tutkijat ovat esittäneet myös vielä kustannustehokkaampia vaihtoehtoja, kuten institutionaalisia arkistoja, joissa julkaisuhinnaksi voi tulla jotain niinkin matalaa kuin vaikkapa noin 30 euroa per julkaisu. Malli on kuitenkin vielä kehitysvaiheessa ja vaatii kannustimia akateemiselle yhteisölle laajemman käyttöönoton tueksi. Vaikka maksullisten tiedejulkaisujen merkitys on edelleen suuri, niin kyllä yliopistojen ja tutkimuslaitosten on mahdollista menestyä ilman näitä kalliita julkaisuja. Tieteellisen tiedon avoimuutta ja saatavuutta voidaan lisätä, mutta se vaatii strategisia muutoksia ja innovatiivisia rahoitusmalleja. Unescon raportin mukaan avoin tiede on edistynyt merkittävästi, mutta tarvitsee edelleen lisätukea. Vuodesta 2021 lähtien 11 uutta maata on omaksunut avoimen tieteen politiikkaa. Kuitenkin 85% avoimesti saatavilla olevista tietovarannoista sijaitsee Länsi-Euroopassa ja Pohjois-Amerikassa, eli kehitys on ollut aika epätasaista. Kustannukset ovat myös aika suuri haaste, sillä kyllä myös avointen julkaisujen artikkelimaksut voivat joka tapauksessa olla useampia tuhansia euroja. Unesco kehottaa jäsenmaitaan investoimaan enemmän ja luomaan oikeanlaista poliittista ympäristöä ja edistämään kansainvälistä yhteistyötä. Myös EU pyrkii helpottamaan tilannetta tekemällä avoimen pääsyn julkaisemisesta maksutonta tutkijoille. Avoimen tieteen käytäntöjen omaksuminen voi pidemmällä aikavälillä parantaa tutkimuksen saavutettavuutta ja vaikuttavuutta. Periaatteiden omaksuminen myös ennen pitkää vähentää kustannuksia merkittävästi. Esimerkiksi uudet teknologiat voivat tarjota ratkaisuja kustannusten hallintaan ja vähentämiseen. Avoimet vertaisarviointialustat ja yhteisölliset arviointimallit voivat kustannusten laskemisen lisäksi myös parantaa prosessin läpinäkyvyyttä. Iso kysymys, mihin tämä kaikki näyttää johtavan, onkin, mihin nämä säästyneet rahat sitten mahdollisesti tultaisiin käyttämään? Millainen vaikutus näillä tutkimusjulkaisuista saatavilla säästöillä olisi tieteeseen? Lisääkö edullisuus tutkimusten määrää ja heikentääkö se niiden laatua vai nopeuttaako se kenties kehitystä? Laitan tuohon videon alle parhaat vinkit ilmaisen tutkitun tiedon lähteelle ja tämä kaikki ilmaiseksi. Kiitos katsomisesta, toivottavasti sekä viihdyit että sait uutta tietoa tästä videolta. Muista tukea meidän ponnisteluja myös tykkäämällä, tilaamalla kanavan ilmoitukset, kommentoimalla, kertomalla kavereille ja mitä ikinä keksitkin. Tavoitteena on seuraavaksi nimittäin rikkoa tuo 2000 tilaajan rajapyykki mahdollisimman pian tässä kesän aikana. Ja muuten uusia videoita julkaistaan kesäkaudella hieman harvemmin, mutta ei hätää. Esimerkiksi uuntiskoonit pysyvät omalla tutulla paikallaan. Ne julkaistaan aina maanantaisin iltapäivässä. Joten nähdään seuraavassa Vic Science-videossa.